vodka. On tuttua. On, vodka tuttua. Mä niinku pelästyn, että tuleeko suruviesti. Huomenna lähdetään, niin haetaan se sieltä. Joo. Joo, se ei pysty siis kävelemään eikä mitään tällä hetkellä. Herra Jumala se. Looking for this guy called Thomas. Thomas, have you seen him? ฝรั่งชื่อโทมัสคุณรู้แล้ว Ei saatana, ei saatana. Wouldn't I tell you you must stop drinking? No. No. Miksi sä noin huolissaan on siitä laukausta? Kyllä sä juotavaa saat. Ei tässä siitä ole kysymys. Katso, se on vähän niinku väärinpäin toi tiikeri tuossa. Kyllä oli karsee toi suihku. Mulla tuli kylmä.